Moi, mä oon joulupukitonttupunin Donna ja tää on luku 14. Tänään tutustutaan siihen, miten toimivia ajohevosia opetetaan. Ajo-opetuksessa, kuten kaikessa muussakin, uuden opettelussa edetään yksi asia kerrallaan ja jatketaan eteenpäin vasta kun se toimii. Joku hevonen voi tarvita enemmän toistoja kuin joku toinen. Hyvänä apuna opettaessa ovat kokeneet laumakaverit. Ne voivat kulkea edellä tai niiden vieressä voi tulla kärryihin. Kärryjä on erilaisia ja talvella rekiä, joihin kaikki omat valjastuksensa. Jokaiseen tulee hevonen erikseen totuttaa. Toimivalla hevosella on mukava ajella ja hevonen saa vaihtelua liikuntaansa. Moni jopa nauttii ajamisesta enemmän kuin ratsastuksesta. Mä Donna kanssa tykkään vetää kärryjä tosi paljon. Mä oon vetänyt normikärryjä, valjakärryjä ja rekeä. Tässä oli luku 14. Nähdään seuraavassa lukussa. Moi moi!